Tervetuloa katsomaan ViiniTVtä, Suomen eksklusiivisinta viinimediaa, joka on suunnattu etelähelsinkiläisille, joilla on sekä korkeakoulututkinto että 300 pulloa viiniä varastossa. Vappu on taas ovella, juhla, jota monet pitävät työväen juhlana. Tosiasiassa kyseessä on sivistyksen juhla, jossa juhlitaan pitkiä perinteitä, kuten vanhaa rahaa ja purehduskauden avautumista. Tässä kohtaa haluaisin kertoa hiukan ViiniTVn vapunviettotraditioista. Yleensä homma starttaa Egbäriltä, missä nautimme simaa ja tippaleipiä, jonka jälkeen suuntaamme pisteyttävän viine- ja tähtitornin mäelle Ilkka Luuttu mukanansa ja Arto isämaallisten runojensa kanssa. Luulen, että katsojat tietää paremmin, että tämä ei ole oikeasti miten se homma menee. Mutta tosiaan vappu on täällä taas ja mä ajattelin nyt maistattaa sulle, Arto, pari vappuviiniä tästä näin, kuohuviiniä. Vappu kuohuu tänäkin vuonna enemmän melkein kaivarin nurtsille kuin ihmisten suuhun. Mun mielestä tämä vappu tulee olla jotenkin spesiaali, kun tämä rakkauden kesä 2010 on tulossa. Niin tää on jotenkin... se siitä, että sataa vettä koko vapun? Se voi olla jotain. Mutta emme toivota, että ei sada, mutta... Ai Arto, no ei se mitään. Jatketaan tästä. Käynnistyy itsestään, oot, mä laitan sen pois. Eli hei! Mun mielestä, kun yleensä ihmiset antaa vappuviinisuosituksia, niin ne unohtaa, että tosiaan vappus on kaksi päivää. On vappuaatto ja vappupäivä. Ja vappuaatolle mä oon valinnut tämmösen kuivemman kuohuviinin Australian Tasmaniasta. Eli poistuu siihen 14,50 hintaa. Eli Ilkan mielestä vappusika valmistautuu hyvin ja ottaa huomioon, että olosuhteet muuttuu. Olosuhteet pelilaudalla kesken kampanjan. Nimenomaan. Tosiaan ollaan, että on pitänyt pilleissä. Anyways, tää on tämmöstä rosee. Onks tää rosee? Kyllä tää vähän siihen maatin vois näyttää. Kyllä sen verran vaalea, että on ite ihan varma, mutta katsotaan. Eli tässä on hyvin tämmönen mukava hedelmä, simppeli. Tosiaan kun vappu, niin ei tarvi lähteä mitään niin yberhifistelee välttämättä. Niin tämmönen basic roseviin saattaa toimia oikein hyvin. Aloittelujuoma, tämmönen kuiva aperitiivi. What do you think? Kivaa marjaisuutta tuoksussa. Tuo maku on, siinä on suht semmoista niinku kermasta leveyttä ja se ei ole kauhean pitkä, mutta se mitä se kestää on ihan herkullista. Joo, siis ei tosiaan mikään maailman kompleksisin, mutta toimii olosuhteet on huomioon ottaen. Missäs meidän syötykuppi on? Hyvä kysymys. Tosiaan sovittiin Artokaan, että jos joku empii vähäkään näiden sanojen kanssa, niin hän tulee pillille korvaa. Okei. Okay. Mutta sun filosofiassa vappuun kuluu ainakin kaksi pulloa viiniä. Vähintään. Ja tosiaan tämä seuraava on legendaarinen Astigangia Italiasta. Ja tämä on mun vappupäivän suositus. Kun vappupäivänä... Mä luulen, että sä vihaat tota. Ei. Mut siis täällä on... Kerran vuodessa sä et ihan. Siis tää on nimenomaan yksi päivä vuodessa. Sekin keskittyy siihen pari tuntia aamusta, milloin mä en viha tätä viiniä. Ja mä luulen, että täällä on nimenomaan tarkoitus, mitä ne viinitekijät on miettinyt siellä, että on Suomen vappujuoma, vappupäiväjuoma. Karnevaaliskumppa, se on ihan oma kategoriansa. Joo, nimenomaan. Niin syy, miksi tämä mun mielestä vappupäivän aamuun toimii parhaiten, koska silloin yleensä meillä paremmilla ihmisillä on tämmöinen, mitä me kutsutaan Dagen Efteriksi. Tuo on kirkkaat valot. Siis Arto näyttää ihan oltaan Cypressilin musavideosta revitty tuon latino... Mara salvat rutsaa, padre! Onks padre isä? Mä oon niin uskottava. Niin tosiaan tässä on tämä makea kuohuviini. Ja sen takia mä luulen, että se toimisi niinku aamuun paremmin. Tosiaan se mäkilähtö saattaa monilla olla aika vaikea. Niin mun mielestä makea toimii paremmin, jos muutenkin suuta kuivaa. Sitten sä vedät oikein kuivan raan omenan makkusen kavan Espanjasta. Se ei välttämättä jää skulaa niin hyvin, jos sulla on tämmönen tosi raikkaan hedelmäinen ja pikkusen makea kuohuviini. Tää on siis niinku... Mä en tiedä, mitä toi meinaa, mutta sovitaan sitten. Sä et koskaan ollut teho-osastolla yliannostuksen takia. Mä olin pitää saanut susta usein yliannostuksen, mä oon siellä ihan vakkarin vieras. Tutti fruttia lasissa. Joo, kyllä. Elikkä siis tää on hyvin tahmeen seksikäs, jos näin voisi sanoa. Että siis kyseessä on hyvin tämmönen, niin kuin sanoit, tutti frutti, överi, imelä, hedelmäinen ja pikkusen makea, mutta siis tää on krapulalääkeeksi vappuna. Niiden sillisalaattien sun muiden seuraan siellä kaivarissa, jos sä et sen sallii, toivottavasti sallii. Mä saan ton jutun sen takia, että sillien kanssa, kun siinä etikkaa ja muuta, se on ihan mahdoton yhdistää yhtään mihinkään. Joo, ei sinun turha lähteä hivistelemään mihinkään. Paras ottaa vaan se juoma, joka kaikkein
parhaiten loiventaa sitä oloa, minkä sä oot hankkinut edellisen iltan. Joo, joo. Plus tää on tosiaan 7,5 volttista, niin se ei ole, että se on ehkä parempi ja vähän kevyempi aloitus kuin se, että sä vedet jotain 14 volttista siis Australiasta. Maratonillakin lähdetään vähän hitaammin liikkeelle. Joo, joo. Ja sen jälkeen sitten, mitä tapahtuu, niin tarina ei kerro. Okei. Okay. Meillä jos syökukuppi kiskastaan pois. Nimittäin pelkkä kuoharijuonti ei vappuna välttämättä ole aiheellista. Sitä voi juoda myös ihan oikeasti samppania. Ja etenkin nyt, koska markkinoilla on tullut näitä puolikkaita pulloja, jotka lähtee kivaa hintaan. Tämä on siis alle 15 euroa, kun aikaisemmin halvin puolikas pullo oli jotain 24. Eli oikeat samppania. Tämä voi kuunnella, kun sinä näet. Ota mä sieltä, kun näin. What you say, essay? Chica, chica, loco. Eli oikeat samppania. Ja panas nyt näiden... Vappu-episodi kääntyikin sitten Cypressillin musavideoksi jostain syystä. Panas näiden makeiden sotkujen perään. Täällä tulee taas vihasta palautetta, että noi jätkät ei ymmärrä viinistä mitään. Te olette ihan oikeassa. Panier on tuottajien omistama, eli ei ole mikään jättikorporaatio, vaan pienistä tuottajista koostuva kooperatiivi, joka valmistaa viiniään Epernaon liepeillä. Eli pystyt testitään. Miksi jengi pitäisi nauttia just tätä vappua? Lähinnä siksi, että se on niin edullinen ja mahtuu tuommoiseen pieneen pulloon. Jos teillä on halukkuutta panostaa, niin ostakaa saman tien iso pullo. Tämä löytyy myös isona pullona, jonka hintalaatusuhde on pikkasen parempi, koska se on isommassa pullossa. Joo, siis mun mielestä tämä on tosiaan, niin kuin, ei champagneista tulekaan mikään maailman kompleksi, mutta tosi mukava. Siinä on pikku semmoista champagnen paahteisuutta, mutta silti niin kuin, ehkä enemmän hedelmä forwardimpi kuin suurimmat osa näistä hiivaleipä champagneista. Ja miksi mä valitsin tämän sama periaate kuin sulla, jos on yli 10 grammaa sokeria. Eli se on oikeasti huippujuoma lähtee liikkeelle kaivarissa vappupäivänä sillin kanssa, krapulan kanssa, lasit silmillä, kusenkeltainen ylioppilaslakki päässä. Mä suosittelen, että teette sen dekadentisti niin kuin Viini TV sen tekee, eli pahassa kankkusessa parasta samppania, homma hoitu. Näillä puheilla ei muuta. Hyvää vappua!